haluankin tehdä sen, koska meillä on vähän sellainen tapa seuraavan henkilön kanssa, että niin paljon mahdollista, niin pääsin siellä sitten kokemaan erilaisia juttuja vielä, niin itse on päässyt mukaan näin. Niin meidän kunnioitettuja sotaveteraaneja edustamassa tänään kunnia sanoa oma pappani Veikko Lettilampi tuota Ylivieskasta. Miehen lähtemään tuolta Pohjanmaalta asti tänne sunnuntai-ilta. No mulle nuoruudenilta riittää, mulla on tuli. Joka päivänä seuraava tämän tapauksen täällä, jokainen metri yritä, se tulee taltioon tänne. Loistava, hienoa pappa. Sano nyt vielä silleen, että mitä mieltä sä nyt oot, niin kun, ehkä hieman kokeneempana miehenä, että mitä mieltä sä oot tämän päivän suomalaisesta televisioviihteestä? No kuule, jos otetaan tämä, niin se on aivan kerralla kulkee. Se on erittäin hyvä. Ja silloin tämmöistä ohjelmaa, niin mullakin on sitten aikaa silloin istua rajatun. En mä muuta, ei mulla muuta ole aikaa. Suoraan vähemmän. Ja teillä on suuria semmoja. Ja tiedät, mulla, joka viikko ja käytän kaikki mestaruuskilpailut. Mukana ollaan pojat. Hyvä pappa. Minun pappa. Hyvä pappa.